Ja sitten olisi varavirtalähde. 16 000 milliampeeria. Tilasin 10. päivä 9. Tänään on 23. päivä. Tänään tuli postilta ilmoitusnotta, saapi hakea paketin sieltä. Juuri löin iPhone 5 kiinni lataukseen ja samoin tein rupes heti tulleen virtaa puhelimeen. Koko päivän oli puhelin orpona taskussa. Nyt sinne ryykää virtaa sisään. Odotin, että tähän olisi tullut tulleja, mutta eipä tullut. Paketti tuli suoraan kotopostiin ilman ylimääräisiä maksuja. Näin ensi alkuun kokeiltuna todella hyvä vehje. Katsotaas nyt, pistetään parin päivän päästä lisää viestiä, jos mieli muuttuu, mutta todella näpsäkän kokoinen. Ei ole juuri kauhean painava. Reisitaskuhousun taskuun se menee, mutta ei juuri takataskuun. Povarissa tietysti komia vehje. Antaa virtaa vaikka pienelle kylälle.